Kesällä 1925, vain muutama vuosi Suomen itsenäistymisen jälkeen, Suomeen oltiin saamassa vieraita ympäri maailmaa. Tämä pieni ja pohjoinen maa oli saanut kunnian isännöidä kansainvälisen sairaanhoitajayhdistyksen ICN:n kongressia. Tapahtuma oli suuri ja sinne saapui sairaanhoitajia jopa 33 eri maasta. Eniten vieraita saapui Pohjois-Amerikasta. Vuonna 1925 matkanteko oli hidasta ja siihen saattoi kulua viikkoja. Amerikasta matkaan lähdettiinkin hyvissä ajoin ja 8. heinäkuuta SS Caronian laiva lähti New Yorkista kohti Atlantin valtamerta, kyydissään yli 100 amerikkalaista sairaanhoitajaa. Noin viikkoa myöhemmin Caronia saapui Liverpoolin satamaan. Sieltä matka jatkui junalla kohti Hullin kaupunkia. Juna kiisi läpi Englannin. Ikkunoista matkustajat pystyivät ihailemaan matkalla ohi vilahtelevia vanhoja linnoja, pieniä maalaiskyliä sekä Manchesterin ja Sheffieldin teollisuusalueita. Hullissa matkustajia odotti kaunis suomalainen höyrylaiva Oihonna. Laivaa luotsasi kapteeni Bourbon ja laivan miehistö koostui kokonaan suomalaisista. Laivassa matkustajille tarjottiin laaja valikoima herkullista ruokaa aamuin ja illoin. Oihonnan reitti kulki läpi Kielin kanavan kohti Itämerta ja Suomenlahtea, jossa matkustajat saivat ihastella tumman siniseen mereen häivyttyviä auringon punakultaisia ja kuparisia sävyjä. Päivät vierivät ja amerikkalaiset matkaajat lähestyivät vielä tuntematonta Suomea. Väistellen karikoita ja vehreitä saaria, laiva saapui Helsingin satamaan 4 yötä myöhemmin. Ensimmäinen vilkaisu Suomeen oli häikäisevän kaunis. Laivan livuttua laituriin vastassa oli joukko suomalaisia, jotka ottivat matkaajat sydämellisesti vastaan. Sairaaloiden, hotellien, kotien ja suurlähetystöjen ovet avattiin kansainvälisille kongressivieraille majoittumista varten. Suomalaisten vieraanvaraisuus oli vailla vertaansa ja kongressi oli valmis alkamaan.